se on sateinen päivä Pohjanmaalla, mutta se ei haittaa, nimittäin tänään tehdään muutama tunti töitä tuolla toimiston puolella ja sen jälkeen lähdetään vähän reissuun, käydään tuolla Porin päässä katsomassa pikkasen asiakkaita ja ehkä vähän pesäpalloa siihen päälle. Tulos hieno reissu, katsotaan mitä kaikkia tänään saadaan aikaiseksi tai tämän viikonlopun aikana. Nähdään taas! Se ei ollut kuin napsahdus ja ollaan jo Porissa. Siinä käytiin samalla kiertämässä vähän asiakkaita ja nyt ollaan menossa kohti hotellia ja ehkä saataisiin jotenkin syötävää ennen kuin lähdetään kattamaan superia. Siitä tultiin ja täällähän on heti teema näkyvissä. Massat rulaa. Sitten täällä on oikein kunnon käytäväkin. Katsotaan minkälainen meidän kämppä. No niin, sitten pieni kämpän katselmus. Siinä on veski ja täällä näkyy huone, ihan tällainen perussiisti. Se on vähän meriteemaa. Ui, katokaa, kun ikkunasta näkyy makeasti tuollaisia vanhoja kattoja ja kaikki. Tää oli hieno. Täällä on vielä tervetulias kirjekki. Ja ollaan torilla. Täällä on aika hauskaa, kun tällaisia vähän erilaisia juttuja. Ja jos ihmettää, että miksi mun ääni kuulostaa tältä, niin täällä oli Mariannea jätetty vähän. Tää oli varmaan tehty muuten turkulaisille tää etusivu, kun sitten joku kääntää näin, niin täällä vähän lämpimemmin toivotetaan tervetulleeksi kuin täällä. Aina kerkiä käymään Amarillos ennen kuin pelit alkaa. Nyt vain odotellaan. Siinä ei kauan mennyt, päästiin jo pöytään. Täällä olisi paikallista hausburgeria. Voisi olla ihan mielenkiintoinen. Katsotaan, koitetaanko sitä. Tää on varmaan jo nähty niin monta kertaa, että otetaan vain läpi. Juomaksi tilattiin paikallista Mufflonin suorattamatonta laageria. Se on varmaan tosi hyvä. Täällä on paljon väkiä. Täällä on nuorisoa tosi paljon ja on sellaiset hienossa vaatteista. Täällä on varmaan ollut jotakin happeningia. Väättyy sellaista vanhoja tanssityylistä kuretta päällä kaikilla. En tiedä, mitä täällä tapahtuu. Siinä ne mufflonit nyt on. Ai että, tätä näyttää muuten täyteläiseltä. Täällähän oli vielä tällainen. Mä tiedän, olemme tätä drinkkilistaa koskaan katsottu. Senhän voisi vilaista tässä samalla. Sieltä löytyy kaikkia hyvää. Äsken kävi toinen tarja oli ottamassa ruokatilauksen ja sitten toinen tuli kysymään tuossa, että kun tilattiin tätä gluteenitonta olutta, että teillä ei ole mitään spesifisesti gluteenitonta ruokaa tilattu. Ja oli jännä juttu nimittäin. Yleensä sitä ajattelua, kun tilaa ruokaa ja sellainen ruokalista olkoon G, että se on gluteeniton. Mutta niin tämä tarjoilija sanoi, että se menee kumminkin saman rasvakeittimen läpi kuin tavallisetkin, jos ei sitä erikseen mainita. Että jos sulle on hengenvaarallista syödä oikeasti gluteenitonta ruokaa, niin mainitse sitä aina. Koska mä en ainakaan ole ajatellut, että se pitäisi erikseen vielä mainita, kun se on kerran listalla. Aina viisasta. Ja niinhän siinä kävi, että nälkä silmä rupesi syömään ennen kuin kerkisi edes ottaa videota. Se on Texican chickenia ja aura majoneesilla ja on American style friesit ja kukkakaalit, joka piti olla tuplana, mutta onko ne edes yhtenä tuossa, sitä mä en tiedä. Alkupuolella meni. Onneksi täällä ei ollut niitä nacho cheese ballsia, mitä seinäjällä. Juomakin on jo loppu, tilattiin soodavettä. Sitten oli jälkiruoan vuoro ja se oli limoncello spritz. Aika kesäisen raikkaan näköinen juoma kyllä. Nam nam. Ja laiskoja kun ollaan, niin kotiin ensimmäistä kertaa elämässämme näitä ja nää on birdie. Katsotaan mihinkä asti joudutaan. Mennään. Pesäpallokenttä on kohteena, mutta katsotaan mihinkä mennään. Nää on nyt avattu ja lähdetään painaa. Täällä mennään. On kohtuullisen riskialtista tehdä tätä näin ajelles, mutta ui vittu. Mamma menee siinä ja minä tuun perässä. Hullu homma. Uskokaa tai jälkää, päästi perille pesäpallostadionille ja birdit jäi tuonne. Siinä ne on. Oli siisti ensimmäinen kokemus. Ei oo ikään ennen tullut tuollaisella ajattua, mutta meni ihan näppäristi, kun ymmärsi vain, kun sitä kaasua käytetään. Täällä on paikallinen, mitä kerrottais. Tietysti tämän paikallisen pesäkarhun kanssakin fanikuva. Noniin, katsotaan. Terve!
Näin, päästiin mukaan tänne. Täällä on hyvä meno aina. Poriskin, nyt ei ollut Virkkua paikalla, mutta aina pitää joku maskotin kanssa kuva ottaa. Se onks haeta jäätelöä, sit ennen kerran vessassa ei myy mitään jäätelöä, haeta kuin kahvia. Mut sitten, nyt jatketaan taas. On vielä pitkä aika, varmaan puoli tuntia pelin alkuun, mutta täällä ollaan. Mamma istuu siellä ja on reenit menossa. Kova peli tulos tänään varmaan ja tosi tasaväkinen. Toivotaan, että kotikentän etu ei ole ihan ylivoimainen. Tota alueen reunalta löytyy ihan tällaisia meikäläisen näköisiä kaveria. Koko hienosti vetää tuosta limboa tuossa menemä. Ai että. Mutta se voi olla, että rouva odottaa mua jo siellä katsomossa takaisin täältä, niin ehkä se on mentävä. Nyt nähdään, mikä sen karhun nimi on. Se on Kunu. Täällä on Kunu. Kunu ja kaverit. Aika siisti. Niin mitä? Jatkamme kohti katsomoa ja Kunu jää sinne. Näin. Näin mennään. Ei ole enää kauaa, kun kenttä on täynnä ja huuretaan täydellä lairalta. Rouva odottaa tuolla. Ja mennä. 6 Anni Heikkilä. 7 Ihan hyvin väkiä katsomassa täynnä. 8 Anniina Kangasluoma. Rouva kannusta. Yksi tässä katsoo. Liikettä kentällä. Ja tässä ottelussa 13 pelaajana meillä on Pesis juniori Sofia Lindholm. Tarjolla on 700 lyöty juoksu. Janeten. Sitten ollaan taas kahviossa. Väliaika. Väkiä on paljon. Pakko vähän lämmitellä. Täällä on ihan sairaan kylmä. Täällä on tanssit menossa. Kova se on fiilis Porissa. Vaikka kannusteet onkin muun kuin meidän joukkueen. Ensimmäinen jakso hävittiin yhdellä juoksulla 0-1. Todella tiukkaa vääntöä. Niin, piti siis vaihtaa tänne aurinkoisemmalle puolelle, kun tuolla on niin järjettömän kylmä tuolla katsomassa. Tänne puolelle tuulo on aivan yhtä lailla, jos ei enemmänkin, mutta aurinko sen tässä pikkasen lämmittää. Jännitetään täältä seuraava jakso. Lyöntijärjestys saa tauolla uusiksi. Ykkönen on Petra Kerola. Hän siirtää väliin ja lähtee etenemään. Täytyy sanoa, että kovaa kyllä porilaiset pelaa, siitä ei pääse mihinkään. Sitten on Janette taas mailan varressa. Tapahtuuko kummia? Onnistuuko vaihto? Syrjälä! Tiukka peli, mutta häviö piruvia. Nyt lähdetään. Meillä on skootterit vielä tuolla, niin ne on tähän nopea, niin kuin joku muu kerkiä. Nähdään keskustassa. Näin se vain kävi. Oli poka hyvin paljon vikkelämpää kuin käveleminen. Taas ollaan täällä Amarilla. On se kätevää kaupungissa liikkua tuollaisella. 2,6 kilometriä, mitähän se oli matkaa, niin ei montaa minuuttia mene, kun päästään tulemaan tuolla asialla. Tosi hienoa. Nyt käydään vähän vaihtamassa sporttivaatteet pois ja mennään iltapalalle. Mikäs tämä mukavempaa? Sääkin on kaunis ja perjantai ja kaunis rouva ja kaikki on kaunista. Tähän myöteimme sillä lailla, että lähdimme käymässä tässä. Mikä tämän paikan nimi olikaan? Bear Huntersin omassa. Baaris, mistä sai muflonia hanasta. Sairaan hyvä. Nyt herkutellaan. Hei, pitää tää näyttää vielä tässä. Tuosta saa skannattua Bear Huntersin ollut listan, että ei mut oo screenshottia skannaamaan. Näkö mitä kaikkia tätä löytää. Mut ennättömiä hanas ei ollut kuin tuo yksi ja pullois olisi ollut muutama erilainen, mutta näin me mennään. Oluet on juotu, tultiin pihalle.
Me lähdetään iltapalalle seuraavaan osoitteeseen, joka on siinä. Rosso. Vähän tässä nyt vietettykin 5 minuuttia edellisessä paikassa. Nyt on hyvä mennä ottamaan vaikka iltapala pizzaa tai jotakin. Luodaan tästä silmäys vielä Porin kauniiseen betonimiljööseen. Ja sissään. Älä näyttää 11 auki ja kellohan ei oo vielä mitään, 9. Hei, ja Rosson menuahan me ei oo kattottukaan vielä kertaakaan. Sehän tuskin on kenellekään tuttu. Täytyis olla lasit pääs, kun ei näe mitä tämä kamera edes näyttää. Ja toisella puolella jotain, ei, blankko. Täällä oli joku piffiviikot menossa vielä, ai menu. Joku täti siellä puhuu kovaan hänen synttäristänsä. Kova juttu. Ai, pistänä kiinni. Kun ei ole paljon tänään syötykään, niin iltapalaksi otettiin alkuun tällainen antipastilaitelma. Mulle oliivit ja aurajuusto, sulle noi lihas. No, luteenit on leivät, oli kylkeä. Nyt syy. Kevyt iltapala jatkuu. Otin mä pizzan puoliksi, kun ei kumminkaan jaksa kokonaan. Sitten tuolla on toinen puoli. Ja sitten saa täytyy sanota, opettajien show jatkuu samassa radassa. On poka kuuleltu sellaisia juttuja tässä viimeisen vartin aikana. Pikkarit lentää kaikki. Kattokaas tuota, on poka hieno. Kunnon muraali. Ensimmäinen drinksuoli rouvalle Rosado ja se näyttää aika kauniilta. Ja tämä toinen oli sitten tequila old fashioned, eli tequilaa, angostura bitteriä ja agavesiirappia. Katsotaan, senpä on muista ennen maistanut. Voidaan ottaa maakutesti. Oliko ane? No kyllä tequila on aina tequilana parasta. Mutta hyvä. Vielä pitää antaa pikkasen jäähtyä sen tuo. Jäänpala on ihan, tää oli lämmintä, koska tuo jäänpala ei oo sulanut vielä. Sol Rosado oli kuulemma erittäin kirpeää. Siinä oli, en mä tiedä onko se tuo lime sitten, joka sen tekee. Vai mikä se on, aika mutta maistui kyllä tosi kirpiältä, joo mä testasin äsken. Herkkua, ai että. Viikonloppunautintoja. Pori Hotelli aamiainen oli tällaista normitasoa verrattuna noihin sooloihin ja muihin, mihin on erittäin luksusta. Täällä on löytyy erikoisruokavalio, joita täällä lahdetaan leipää. Sitten oli kaikkia herkkuja. Sää roisanttia ja pannukakkuja. Voi harmi kun näin luteenittomia. Linssipapu, lehtikaalisekoitusta ja lähilihaa. Hyvä sekin on. Huomenta Porista. Täällä on käyty jo aamupalalla ja keli näyttää aika komialta tuolla pihalla. Aurinko paistaa, niin ajattelin mä lähteä katsomaan yyteriä, että miltä siellä näyttää. Onko Sturzandin veroinen vai Pare? Vähän kauempana toki meille, mutta käydään tsiikaas minkälainen se on ja ehkä jotakin kaapusteluakin saadaan vielä tälle päivä. Ja sitten koti. Jatketaan. Sitten lähdetään. Täällä on vielä Pori Jatsin kaikki julisteet. Oliko hienon näköistä tuo. Terve. Mennään tuota tunnelia pitkin tuonne Aato-talli. Täälläkin on kaikki hienoa taidetta seinillä. Yyteri. No niin, katsotaan näyttääkö sitä tuolta tänään. Pian nähdään. Tervetuloa Pori ja terve menoa Porista. Tullaan taas. Varmasti käymään. Tämähän on kiva kaupunki. Olis kesällä poiketa vielä. Yyteriskuun lämpimeen siellä odottaa meitä korilla. Sitten lähestytäänkin jo Yyteriä. Justiin käännyttiin tuolta. Mikähän Meriporitie tuo nyt olikaan. Tuolla lukoo, että Yyteri. Miksi siinä lukoo niin? Se on info vasta. Joo, ei mitään muuta. Me mennään suoraan perille asti. Täällä ollaan. Yyterin parkissa. Mä katsois tuon tuonne infotaulu, niin katsotaan vähän mitä sieltä. Tuostakin pääsi rannalle, mutta mä näin jostakin tuolta. Siellä oli sellainen vähän makeamman näköinen. Katsokaa,
nousoo hienosti tuollakin ja nuo rantapiitsit. Ai että. Täällä olisi vähän tuollainen isompi opastaulu. Tuolla on pienempiäkin, mutta en tiedä mitä kaikkea niin on, mutta tästähän näkee vähän kaikkia selitystä. Komia. Tuossa vähän nähdään, mitä kaikkia täällä on ja minäs me ollaan. Onko täällä joku? Ole tässä. Olemme siis tuossa. Keskellä. Tuolla ainakin minä se oli. Tuolla näkyy ainakin joku tuollainen reitti. Pitää katsoa, jos käytetään siellä. Tuolla menee ainakin kävelyreitti ja tuolla alapuolellakin. Käydään nyt katsoa tuon ranta ensin, että mitä siellä. Aina etsiä tällainen vähän metsäisempi reitti, mitä päästään rannalle, ei mennä mitään asfalttiteitä pitkin. Tästä löytää yleensä paljon kivempiä mestoja. Täällä vähän tuntuu tuulevaa jo, eikä mulla ole mikrofonia erillistä joukossa. Että nyt mennään tällä iPhonein mikillä. Mikähän linna täällä? Uisia näkyy piitsit. Oh, hirviä ja järjettömän kokoista. Kuvia fotossa. Oh, onneksi en kaatunut. Kortteja kaats. Siinä on joku tuollainen... Mikä? Aurinkolinna. Ei täällä olla vielä auki, kun ei ole kesäkuu. Mennään tuolta reunasta pääsee jo. Jotakin pitkospuita pitkin tuonne rannalle. Tuolla on varmaan vaikka mitä kivaa, kun tuo auki. Siinä se luki. Tähän rakentuu aurinkolinna. Glamping, no niin. Se on sitä nykypäivää, tuo glamping tou. Fabudashan on kans se Knista glamping. Onpa, katsokaa noita maisemia. Aika komia, mennään katsomaan merta. Katsokaa nyt. On pikkasen isommat dyynit kuin Sturzandis. On mahtava paikka. Meri näkyy. Siinä se on. Nämä dyynit on tällaisia. Kuinka korkea tuo on? Varmaan 10 metriä korkea ainakin. Nämä pikkasen erilaisia kuin Sturzandis. Täällä mennä. Mitäs mamma sanoo? Hieno. On kaunista. On. Sinne jatkuu silmän kantamattomiin. Joo, kyllä huomaa, kun tässä rupeaa merituuli ottamaan niin kovaa. Ui hui. Tuonnekin jatkuu nätisti. Katsotaan vähän tuonne päin. Tjuks. Ai että, tuli mennä tuolle niemen kärki vielä. Täällä on varmaan pikkasen paljon porukkaa kesällä, kun on lämmintä. Siellä näkyy tuollainen vessarakennus ja sitten siinä on joku jäätelökoju. Ja tuon on varmaan hengenpelastajatorni tuolla takana. Mutta katsotaan vähän tästä vielä karttaa, mitä kaikkia täällä on. Uimavalvojat ovat paikalla tämän livun ollessa Salossa. Tokaa löytyi suomalainen simpukka. Erinäköinen kuin Florian simpukka. On täällä oikeastikin tällaisia pikku simpukkoja näkyy täällä. Aika paljonkin. Nuo valkoiset on kaikki saa pieniä simpukkoja. Tää ei taida olla meriheinä. Ei, se oli tennissukka. Kivoja pikku simpukkoja. Ja lokki lentää. On se meri vaan hieno. Mieli lepää, eikö? Se on kaikista paras. Se on vähän tuollaista jotakin meriheinää tullut tuohon, mutta meri varmasti tykkää ja rannat siitä. Puhdistuu samalla. Ei ole vielä mitään leväkautta. Pikkupyörä. Komiaa on.
En tiedä mikä tämän rannan käytäntö on, mutta... Kyllä täälläkin vain koiria näkyy ulkoilutettavan. Ymmärtääkseni yleisille uimarannoille ei ainakaan saa lemmikkiä tuoda. En tiedä. Tää on ollut aika luiseva meno jonain vaiheessa. Tuo näkyy hienosti tuollainen vedenmuovaama kohta tässä rantahiekassa. Uskomatonta, mutta totta. Katokaas tuonne. Siellä on joku uimas. Kylmän väreitä vai mennään? Tuossa onkin sen tavarat näköjään. Oi pojat. Mitähän täällä ollaan? Mahtaa olla vilapoosta. Just tää. Ja jos niitä koiria ulkoilutetaan täällä rannalla, niin ehkä olisi syytä siivota ainakin nuo paskat pois, ettei ne ole kaikkien jaloksi. Tai pikkujuttuja, mitä meikäläinen ei vain ymmärrä. On se kiva mennä, kun lapset tulee uimaan tuolta ja sitten... Oho. No, se siitä. Tuo näkyy horisontis laivojakin. Siellä on varmaan satama johonkin tuolla päin. Mut onhan tää hieno. Ja vaikkei oo lämmintä, niin... On se silti. Ei mene varmasti montaakaan viikkoa, kun täällä käy jo kova kuhina. Käytiin tuolla äsken melkein tuolla mutkan päässä asti kääntymässä. Nyt ollaan takaisin. Käydään katsomassa joku luontopolku tuolla. Jonnekin tuolla suunnassa. En tiedä kuinka kaukana, mutta pitää mennä autolla sinne. Mä käyn katsomassa, onko täällä veskit auki vai onko nääkin vain kesäisin. Oli siellä ainakin yksi veski auki ja se riittää. Sitten voidaan suuntaa kohti ääretöntä ja sen yli. Tännekin asti tuo on hienosti tuollainen kävely. Tää on tällaista muoviparrua. Samanlaista mitä Paukanevallakin oli osiltansa. Vai minä se on. Aika makia. Ja sieltä rouva tuloa. Tässähän se selkeästi luki. Koiria ei saa tuoda ranta-alueelle. No ihan viksu vetokot se paskoja ja tuonne rannan. No mikähän tuo munakari on paikka, kun sinne ei saa mennä ollekaan. Kulku munakariin kielletty. Onko se nakuranta vai mikä se? Täällä on kyllä kaikkia paljon noita virkistyshotellia, mehupaaria ja trampoliiniparkkia ja padelikenttiä ja tuolla on joku pizzeria ja sitten oli vielä burgeripaikka. On kyllä kesällä varmaan kiva kuhina. Tuolla on varmaan niitä kaikkia burgerimestoja ja muut. Otetaan vielä tuo toinen taulu, mitä tuossa sanotaan. No tästähän näköjäkin tuosta, että mitkä kaikki on lähellä ja kuinka kauan. Ai mitä, en tiedä. Siitä näkyy vähän lisää tästä. Ja näkyy noita kaikkia lenkkireittejä, mitä mä näin tuossa, niin tuolla. Eli tuo on varmaan se, mitä me oltiin menossa katsomaan tuonne Herrain päiville. Kuinkahan pitkä sinne on, en tiedä. 1,5 kilometriä lyhyt oli reitti, mutta käydään tsiikkaa. Siellä näkyy taas se munakari. Huikea ranta. Se muuten on huikea tuossa. Varmaan siinä, mihin me oltiin, niin oli huikea, kun me ollaan tuolla väylä. Koiraranta. Dog Beach, mihin se on? Tuolla. No oli vähän väärässä paikassa äsken. Me ollaan tuolla ja koirat oli tuolla, mutta koiraranta on tuolla. Joo. Jatketaan. Siinä on pyöräilijöillekin vähän vinkki. Täällä suojellaan aika hyvin noita dyyniä, nimittäin siinähän lukoo selkeästi. Aika siisti. No makeita. Kyllä tässä on tietysti kannattaakin suojella tämän näköisiä paikkoja. Ei näitä aivan joka paikassa ole. Hopp! Ja ylös takaisin polulle ja matka jatkuu. No katsokaa nyt kuinka hienolta tää paikka näyttää takaisin tulleskin.
oikein laskeutuu tuonne ja taas nousee uudelle kukkulalle. Ja tuossa on se glamping-alue, mikä rakentuu siihen. On kiva suojainen paikka. Tänne ei osu tuulikaan, kun nuo dyynit on tuossa edessä. No jättä, kun hieno. Katsokaa, kun mies makeita patikkareittiä tuonne, jos olisi aikaa. Vähän siisti. Taas päivän kulmana on yhtäkkiä täällä. Kyllä nyt rupesi tuntumaan vähän siltä, että joutuu tulla kesällä käymään uudestaansa, kun on vähän lämpöisää. Mä en väitä joukkoja viettää päivän aikaa, vaikka tuossa on kyllä kauppa ihan kiveheiton päässä. Mua käydään katsoa sitä toista paikkaa. Joka täällä on matkan varrella tuota, niin golffariakin näkyy siellä. Niitä oli aika paljon, niitä oli tuossa ennemmin jo. Tulin mä tänne Purjelautarannan parkkipaikalle. Katsokaa, sieltähän näkyy suoraan nuota golffaria. Siellä tulee lisää. Mukava keli golfata, ei tuu ihan hikikään heti. Me käymme tuolla katsomaan, mistä täällä lähtee se reitti jostakin tuonne. Ovi lukko. Täällä oli purjelauta ollut ranta, mutta nyt ei näy paljon lautaaliota. Vähän heikot tuulet. Mutta tästä lähti se reitti, mitä me tultiin katsomaan tänne. Tämähän oli kivan näköistä paikka. Tulee mieleen se Celebrationin polkupyöräretki. Joo, niin no. Siellä ei vaan ollut merta vieressä. Mm. Mutta oli vähän lämpöisä. Oli. Tuollakin meni joku polku, mutta siinä on kaatunut vähän buit. Makea paikka kyllä. Ja katokaas, tästähän tää kääntyykin merelle. Nyt päästään rannalle, kun tullaan täältä. Ai jee. Siitä pieni näkymä. Ja tuonne jatkuu. Hieno polku tehty tänne. Esteetön vielä kaiken hyvän lisäksi. Tuolla näkyy se ranta, mihin oltiin. Tuolla. Siellä käveltiin äsken. Sitten ajeltiin sellaista ylipientä kinttupolkua tänne, kun vähän oikaastiin tuolta. Ja matka jatkuu taas heinikon ympäröimänä täällä. Makeesti menoin täällä shikaanisti. Shikaanin omainen luontopolku. Sitten tää kääntyikin taas tuonne metsän siimekseen. Ui vitsi, makeet. Ai ei, mikäs täällä kävelles? Hiljaisessa luonnon rauhassa. On tää kyllä makeet. Nyt pitää katsoa, ettei tipahda, kun loppu kaiteet. Katokaa nyt tuonnekin. Vitsi, kun on hieno. Sitten on Langkongin esteetön luontopolku kierretty. Sä oot oikein fillaristikin vastaan. Seuraavaksi mennään varmaan, alkaa olemaan pikkasen nälkä jo, niin lähdemme puuvillaan ehkä syömään ja katselemaan vähän, mitä sieltä löytyy. Katsotaan, näköjään fillarillakin voi päästä. Tää kyllä on niin hieno tää alkupaikka. Tää mikä lähtee tästä tuota Purjelautarannalta. Sinne tuli joku kiikarilla kattelemaan justiin lintuja. Merenauto on tuolla, me jatkamme siinä. Katokaas, käännettiin tänne Merisataman tielle ja tuolla näkyy konttinosturikin. No, ettei tuu ketään ja lähdetään. Siinä oli satama oikein. Siinä on joku kovetun näköinen teheras. Venator. Viime kesänä käytiinkin näillä nurkilla tekemässä videota täällä. Mietä kokkailuvideota, niin kiva olla taas pitkästä aikaa täällä. Käydään ensin tuolla Puuvillan puolella ja katsotaan sitten, jos keritään käydä Pahtimolla vielä. Tässähän siitä käydään ihan periaatteessa pitkästä aikaa. Viime vuoden videokin löytyy
YouTubesta, mitä oltiin täällä tekemässä tuota niin Tähtikonsultingin Leo-Pekan ja Leenan kanssa ja keikkakokin kanssa, niin siellä on, löytyy sieltä sellainen pikku 45 minuutin dokumentti, vai mitähän se oli, tehtiin kolmen lajin päivällinen ja jotakin muita, ja minä sain kunnian olla kuvaamassa, oli mahtava reissu. Mutta nyt lähdetään puuvillaan tuonne, katsotaan, että mitä keksitään. Täällä puuvilla se oli joku tällainen lemmikkipäivä tänään, katsokaa tuolla Pupu Jussi, jota saa käydä silittelemässä. Tuolla on jättisuuri. Hauskan näköinen, täällä on vissiin kaikki mitä ne on voittanut. Tultiin Cafe Steineriin uuniperunalle. Tilattiin justiin ruuat tuosta hyvännäköistä. Ja tuossa ei ottaa vähän vettä ja kaffia tuolta, mutta nyt mä ajattelin täällä aterimia joonakin, mistä ne löytyy. Ravilasta vähän samalla tätä salaattiannosta, mitä täällä on. Ja rouva sanoi, että täällä oli tosi hyviä kakkuja, niin mä käyn katsomassa nekin samalla. Jos olisi joku sellainen pikkujälkiruoka, hyvää tekisi mieli. Ai poka, täällähän onkin. Keissaa ja Marianne ja päärynää, vanilja Nutella. Se voisi olla hyvä, se on gluteenitonkin. Pätkisvaarelma, mansikka, Brita, mustikka, rahka, kolme suklaa, maitosuklaa, appelsiini, mango, passio ja porkkana. Sitten on vielä Marianne suklaa, varelma, valkosuklaa ja Omar vanilja. Siinä on aika hyvä näköisiä. Olisi täällä sitten ollut vähän suolaastakin kaiken muusta, mutta ruuat tuli ne jo tilattua. Niin ehkä tuosta joutuu ottaa tuollaisen vaniljan utellan testi. Katsotaan. Sapuskat tuli. Mulla on täällä uuniperuna. Se oli joku kana. Sesami. Kana sesami systeemi. Ja mammalla on tuolla fetaa ja aurinko kuivattua tomaattia ja pestoa. Ja ai että kun näyttää hyvältä. Jengi on kyllä liikkeellä täällä, kun on noita kaiken maailman. Mitähän? Eikö siellä mennyt tuo pipsapossu? Sehän se siellä on vai mikä? Eikö se pipsapossu ollut? Niin olikin. Joo, meet and greet. Nää jonottaa kaikki pipsapossulla. Mulla on Boris. Siistiä. Tota jos nähdään tuosta ylhäältä vähän parempi näkymä vielä. Käydään tuolla Putket Sportin. Katokaa. Muutama on jonottamassa tuonne pipsapossulle. Tuolla on pipsa Joona. Tuolla. Katokaa siellä. Ohoho. Hei, katokaa, Suomeen olisi tullut tätä, mikä maksaa Walmartis $2 pullo Primea. Nyt sais halavalla. Mutta siis löytyy sitä täältäkin nyt sitten, Putket Sportista. Löytyy ja löytyy. Sukki ja padelpallo ja siinäpä kaikki. Säästettiin, kostettiin niin vähän. Katsotaan tästä tänne, täällä oli niitä. Tuolla puolen aukialla oli tuota, niin, niitä. Minä oli kaikkia noita kaniinia ja muita sai käydä hypistelemässä. On siellä pikkasen väkiä. Kattelo, mitä kaikkia lukkoja sieltä löytyy, mennäänkö silittelemään? No täältähän näkyy nyt tää mitä kaikkia muutakin. Tuolla on jotakin isoja kaveria oikein. Sitten tuossa on jotakin pienempiä. Tuolla. Mennään katsoa muuta vähän lähempää. Onpoka väkiä. Lemmikit vai vetä? No siinähän niitä näkyy nyt lähempää. Mitä ihmettä tuo tekee nyt? Siellä on poniakin tuossa. Tää oli chili-hummusmaistiasta. Ei kun hummusmaistiasta. Täällä oli kaikki erilaisia, mitä testattiin. Tuolta saa. Ei paha hintaas. En nyt tiedä, mitenkä tähän pitäisi taas reagoida. Saa, se on pina coladaa. Mutta todella hyvä. Me ollaan siis täällä Puuvila City Marketissa. Täällä on ihan älytön olutosasto. Katokaa. Sairaan siistä. Pitää katsoa, onko täällä mitään gluteenittomia uutuuksia. Rouvan teki mieli matkajuomaan, niin ihan sitä haki. Ja tällä pääsen Laihialle asti korillisella vissu. Tuolla se mamma taitaa mennä toisella puolen kauppaan. Mä hain sulle vähän sitä matkajuomaa. Sitten saa jäädä Puuvilla taakse. Mikäs? Tää on Satria Rillipistekki, mutta ja me lähdetään tuonne päin, missä me ollaan tultu sinne, niin oho! Ja sehän on niin, että lupauksia ei rikota. Eli mennään käymässä Porin paahtimalla. Muten vaikka take away kahvit, jos ei muuta keksitä, mutta pakko se on käydä, kun täällä asti ollaan. Näistä ovista on aina menty sisälle kamera kädessä, niin tehdään se tälläkin kertaa. Katsotaan siellä. Ja on terassilla väkiä, teidän jo odottaa.
Sitten mennään tupa. Näin vaan. Työn. Ei ole vielä. No niin, mä vien, katsotaan. Pikkuisen otetaan pikku ilmi tästä. Tää on makea paikka kyllä. Tuolla nyt jauhetaan kaffit tuolta takana ja myllyt siihen. Ja katsotaan mitä löydetään. Täällä olisi ollut vaikka mitä hyvää. Tuolla on Mississippi Mud Cake. Katsokaa. Porkkana kukin luteenita. Ui, mikä hyvän näköön. Sitten näitä. Ikkäin näyttää siistillä, mutta tarvittaa vain kahvi. Sitten otettiin tietysti vuoden espressotesti. Tässä kuvailtiin silloin kahvijauhoitusta tähtikonsulttingiin ja keikkakokin kanssa. Sama setä, mikä tuolla on, niin oli silloinkin meillä hommissa. Niin tää on varmaan täydellistä. Joku toi niitä kehu tätä justiin, niin oli pakko ottaa tää sama. Mennään tuonne pihalle juomaan, niin katsotaan mitä tuolla. Oves luki vedän, mä työnsin sen auki. Ihan niinku elastin. Joko maistuu? Sitten makutestiin vuoden espresso. Ja mitä täältä tulee. Tämä turhaa on vuoden espresso, mutta pikkasen erillään. Haluatko maistaa? Tean kommentti oli, että olipa marjais. Oli kauskan erillään kyllä, mitä normi espresso. Millä se maistuu? Otin tähän Hasselpähkinä siirappia, niin Hasselpähkinä oli varmaan. Kaura maito Hasselpähkinä siirapilla toimii. No niin, se oli kyllä kahvinautintoa. Erikoisimmillaan ja parhaimmillaan ehdottomasti. Oli mahtava miljöitä. Oho, olipa kaunis näin. Mahtava miljö tämä Puuvillan seutu. Mutta nyt on homma niin, että jätetään Pori taakse ja lähdetään kohti Pohjanmaata. Tankkaamassa pitää käydä vielä johonakin, mutta sitten ruisataan. Melkein yhtä lujaa kuin nämä kaverit. Katokaa, kun on biimeri tullut lujaa tiellä, siihen on jäänyt keulaan. Tuolla on ankka kiinni. Naapuris huutaa koira. Päätin mä vielä tehdä piston tähän Kirjurin luotoon. Tuolla oli Pellehermanin leikkipuisto. Mutta täällä on joku hanhipuisto nimeltään. Katokas. Ui vitsi, kuinka makeet. Ai jättä. Täällä oli makee puska kanssa. Wow. Purppura omenapuu. Olipa hieno. Näin mä täällä sivulla joku sillan, minkä päätin mä tulla tarkastamaan, mutta katsotaan se. Täällä kerrotaan jotakin näistä eläimistä, mitä täältä löytyy. Täällä oli joku tällainen makea kaarisilta, mikä menee jonkun. Tässä näkyy tätä pienen vesistön yli, mutta ei, se tuli tällaiselle pikkasen siistimmän näköiselle Segelbot-alueelle, vaikka se yhtään Segelbottia olekaan, mutta makialla paikalla kämpät tuossa kyllä. Katokaa, löytyi paikallinen noidankeä. Pelottavaa. Tää täällä tapahtuu auringon laskeuduttu. Sitä voi vain kuvitella, tuolla on joku pölkkö. Täälläkin oli joku makian värinen puu. En tiedä mikä, lukookohan nuos mitä ne on, ei tarvitse lukia. Oli hieno näköinen. Mäntökin näköjään sai jo pölyttä. Kuolan pioni. Täällä on kyllä makea, täällä on näitä kaikkia tällaisia erilaisia. Ne on sitten nimekki kaikki Kiinan pioni. Ihmiset voi tulla tänne vain viisastumaan. Kaikki erilaisia. On kiva, että siinä kerrotaan nuo kaikki mitä ne on, niin tuo ei ole pioni. Se ehkä lähtee siitä. Katsokaa, siinä on vähän tuollainen puupää. Täälläkin on kaikkia erilaisia kukkia. Pikkutöyhtö angervoja ja mätäsleimuja. Nyt se on kyllä hieno. Mikäs tuo arovuokko? Musta se näytti ihan samalta kuin tuo toinenkin, mutta silti se on eri tavara. Tuolla, ui vitsi. Pitää tätä välistä kävellä, jos ei astu päälle. Hopp. Tuolla hienoja. Onko ne samoja, mitä tässä on? On varmaan. Katsokaa, mitäs maskia täällä. Masked Singer.
olisiko se ollut siinä meidän reissu tämän hienon paikan osalta. Mikä tää nyt olikaan? Joku hanhipuisto, se oli tai vastaan. Tuo näyttää hienolta tuolla kyllä tuo yksinäinen puu tuossa keskellä, jos tästä zoomataan tästä oksien välistä sinne. Aika hauska. Siinä on joku tullut kotipizzaa Hotstopille Scandicin pyörillä. Se on nälkä. Porista tullessa on aina pakko pidättää tähän Lankoskelle. Tää on ihan älyttömän siisti paikka. Tuota pääsee kiertämään tuonne tämän koko, vai menikö se tältä puolen pääsee kiertämään tämän koko kosken tuonne. Viimein tää oli ihan kuiva, kun täällä oltiin, mutta nythän täällä on jo pikku pöhinää. Ei nyt mitään laskukuntoista, mutta hienon näköistä. Voidaan käydä katsoa tuolla mettässä vähän mitä sieltä löytyy. Tuolta tulee tuollainen makee uoma tuolla nuo. Käydään tsiikaa siihen. No voi rähmä, sehän oli lyöty tukkoon, eihän sinne pääsekään. Viimein tuossa sai vain kävellä, mutta nythän siihen on joku laittanut kettingit eteen. Kunhan meinaa sitä, että siitä ei teoriassa saisi mennä yli. Ehkä me uskotaan tällä kertaa. Täällä on oikein työkalujakin. Laihialainen reitet. Katsokaa lujaa tulo. Aika makea. Aina sitä voi vähän rikkoa lakia ja käydä katsomassa tännempää. Muistan, niin tää on niin hieno paikka, täällä on ihan pakko käydä edes vähän salaa, ei näkynyt mitään kameroja mihinään. Käydään lurkkaamassa tuolta takaa. Tämähän on hyvin tällaista punkkisen näköistä aluetta, jos mennään vain nopeaa tuosta. Tää on niin hieno paikka. Niin hieno mesta täällä, katokaa tuon. Tuolla mä kävin viimeksi ihan tuolla asti. Mutta jos ei nyt jaksa lähteä niin kauas, katsotaan tästä vai. Niin makea paikka. Sinne mennä. Ja nopeaa takaisin, eikä kukaan huomaa, että mä oon täällä. Tuolla toisella puolen alhaalla on sellainen kahvimylly tuolla. Ei jaksanut lähteä nyt enää kävelemään sinne, mutta se on kans kivan näköinen paikka. Tuossa on tuo, mikä köffi tuo on nimeltään. Sitten tuolla on baari. Jos kerrotaan varmaan jotain tästä Lankosken sillasta, niin siikataanpas se vielä. Tjup. Siitä voi ottaa pikku paussi, jos haluaa lukia läpi. Jos se sitten korolla lähtisi taas kotimatkalle. Kohti kotia oli tohon suuntaan. Piti poiketa kotimatkalla, kun tultiin täältä Jurvan kautta. Tuolla ollaan otettu meidän perhekuva joskus lasten kanssa. Auto jäi tuonne alas. Aivan hienon näköistä. Kivi ja levalammen teko alas. Täällä ollaan. Ai mitä mami? Sitten ollaankin jo Laihian kylänraitilla ja tämän viikkoinen poriseikkailu on päätöksessä. Katsotaan mitä huomenna keksitään, pitäis käydä jonakin luontoretkellä tai jotakin kivaa, en tiedä, tai elokuvissa. No, se näkää huomenna, mutta niin porireissu on paketissa. Ei muuta kuin see ya!